Mikä täällä on tilanne? Täällä on hallinnalla tila. Onko täällä tapahtunut jotakin? On. Onko Repomäen legendalle ammuttu hirvi? Hyvä. Onko legendalle ammuttu vasa? No niin. Näyttäis olevan. Urosvasa. Mitä legenda sanoo nyt? Entä naapuri? Naapurillahan on aivan niinkö hyvä olo. Saatais suolet tältä. No sehän kyllä onnistuu. Mitä legenda? Onko sä hypännyt sen kanssa? Ja vähän haukkuen rymmytit siinä justiinsa. Sä oot ottanut vähän voimille. Joo. Komia vasaha se on. Joo, pikkusen käynyt yläosuus. Mihin sä oot rääpässyt sitä? Tuolla. Vähän taakse jää. Pikkusen taakse ja ylös. Joo. Ulkovileisiin vähän mausteita. Onko nää pistänyt sen? Ei, mitä oot tehnyt vielä mitään, kun on tuo koiraa kehunut. Raakalla. Pistetäänpä se. Tuossa se pitäisi. Se menee kainaloon siinä, tuossa. Siinä. No niin, sieltä rupes. Hurme juoksee. No legenda, hyvä. Onko sulle ammuttu hirvi? Koira jäi kaavolle. Joo, kyllä. Pannaanpa tämä nyt vähän